Ruskean karvapeitteen seasta pörröttää terhakas sarviparja ja kostea turpa lähestyy Terhi Karisalmen kumisaappaan vartta. Nainen silittää tottunein ottein monisatakiloisen Higgeland katötlerotuisen hiehon päätä. Karisalmen luomutilalla kasvatetaan uljasta ylämaankarjaa 5 vuotta sitten sukupolvenvaihdoksen myötä tilan 17 isäntäparina toimivat nyt Terhi ja Tero Karisalmi. Tila on kulkenut Terhin suvussa jo vuodesta 1539. Haikkuja meille tuli jo heti ensimmäisenä vuonna ja samaan aikaan siirryimme myös luomuviljelyyn. Pelloillamme kasvatamme eläinlauman eväät eli heinää, Terhi kertoo. Maatilalla kasvaneelle Terhille on aina ollut itsestään selvää jatkaa sukutilaa. Siskoksista hän myöntää aina olleensa se, joka on kulkenut isänsä mukana maatilan töissä. Onneksi Karkkilassa kasvanut Tero on myös aina ollut kiinnostunut maataloudesta, tavallaan tämä rooli tuli minulle ihan luonnostaan. Kukaan kolmesta siskostani ei tuntenut intohimoa tilan isännöintiä kohtaan, nainen toteaa hymyillen. Työt eivät tekemällä lopu, pariskunnan lapset Tuulia, Suvi ja Eeva toimivat onneksi hyvinä apureina. Viime kesänä lapset valmistivat työn touhussa olleille vanhemmilleen purtavaa valmiiksi pöytään. Työ on mukana koko ajan, olemme silti erittäin onnellisia täällä, vaikka tekemistä onkin paljon. Väillä meille tulee Teron kanssa erimielisyyksiä ja olemme nokikkain, mutta se kuuluu asiaan, kun olemme jatkuvasti yhdessä, perheen äiti toteaa. Eettisyydestä syntyi teurastamo Päijänteen ranta siintää sinertävän kartanomaisen päärakennuksen takana, tuvan ikkunasta voi tähyillä laiduntavien eläinten puuhia. Ylämaankarja oli parsikunnalle luonnollinen valinta eläimiä tilalle valitessa. Terhin allergian vuoksi navettaeläimet eivät tulleet kysymykseenkään, mutta ympäri vuoden paksun turkin turvin ulkona asustavat haikut sopivat tiluksille loistavasti. Tämä rotu on puolivillieläin, joten leppoisasta sarvipäästä voi kuoriutua hetkessä arvaamaton kaveri. Olemme erittäin kiintyneitä haikkuihimme, eikä meille ole tullut mitään yllätyksiä eläinten kanssa, jokainen niistä on omanlaisensa persoona, Tero summaa. Eläinten määrä on 5 vuodessa kolminkertaistunut, ja tällä hetkellä pelloilla kasvaa 30-40 nautaa. Haikkujen kasvukierto on hidasta, sillä ne ovat vasta 2,5-vuotiaana teuraskokoisia. Pariskunta pohti pitkään, miten he voisivat kasvattaa lihakarjaa entistä eettisemmin. Pihapiirin aiemmin tyhjänä seisseessä navettarakennuksessa alkoi vuoden 2016 lopulla toimia Karisalmen pienteurastamo. Aiemmin eläimet joutuivat matkustamaan pitkiä matkoja ympäri Suomea oleville teurastamoille, sillä Keski-Suomessa ei ollut teurastamoa. Matkustaminen on niille stressaavaa, nyt haikkumme saavat kasvaa, elää ja kuolla täällä kotona. Vasikat kasvavat emiensä rinnalla tuttujen ihmisten hoitamina, Terhi selventää. Sympaattiseen navettarakennukseen astuessa silmät häikäistyvät sisällä odottavasta kliinisyydestä, nenään nousee desinfiointiaineen katku. Pienteurastamossa käsitellään tällä hetkellä naudan lisäksi myös lampaita. Lähiaikoina Tero hankkii myös luvan hevosten tainnuttamiseen, teurastamon kalenteri on jo täynnä pitkälle vuoteen 2018, eniten teuraaksi tuodaan lampaita. Teurastamon perustamisen syynä eettisyyden lisäksi oli myös työllistäminen, sillä se antaa meille molemmille työpaikat, vuoden päivät vain tilan töihin keskittynyt Terhi kertoo. Sallamari Lahtivuori Terhillä ja Terolla on tilan töissä selkeä työnjako. Terhi hoitaa toimistotyöt, Tero huolehtii koneista ja teuraseläinten tainnutuksesta, ja loput työt tehdään yhdessä. Luomulihaa paikallisiin ravintoloihin Karisalmella eläimiä kohdellaan viimeiseen asti hyvin, pienteurastamossa eläimet tulevat levollisin mielin tainnutushäkkiin radion soidessa taustalla. Vaaleiden seinien sisällä ei kuulla viimeisiä kiljahduksia tai paniikkihuutoja. Tainnutuksesta vastaava Tero ei koe huonoa oloa kasvattamiensa eläinten lopettamisesta, nämä ovat kuitenkin tuotantoeläimiä. Vaikka olemmekin kiintyneet niihin, on meille selvää, että ne päätyvät lopulta teuraaksi, niin kuin niiden on tarkoituskin, Tero kertoo. Omasta karjasta teurastetaan noin 1 eläin kuukaudessa, 1 700-kiloisesta 2,5-vuotiaasta sonnista saa noin 250 kiloa syötävää. Lihaa lähtee säännöllisesti paikallisiin ravintoloihin, Jämsänkosken vanhalle myllylle, ravintola Patapirttiin sekä Cafe Ainaan ja vakituisille yksityisostajille jopa Helsinkiin asti.
Syötävää voi käydä ostamassa myös paikan päältä tilamyymälästä. Kannattaa soittaa ennen kuin tulee lihaostoksille varmistuakseen, että meillä varmasti on myytävää, Tero neuvoo. Karjakokoa on tarkoitus kasvattaa pikkuhiljaa, tulevaisuudessa Karisalmen luomulihaa voi löytyä myös joidenkin kauppojen ja kauppahallien hyllyiltä. Sallamari Lahtivuori Ylämaankarjaa ei palele edes paukkupakkasilla. Skotlantilaisen naudan alkuperäisrodun ominaispiirteitä ovat suuret sarvet ja paksu turkki. Sallamari Lahtivuori Tero ja Terhi ovat onnellisia tilallisia, vaikka työt eivät tekemällä lopu. Sallamari Lahtivuori Ruho nostetaan koukuilla roikkumaan, jotta veret voidaan valuttaa ulos. Kuva on lavastettu kuvaustilannetta varten. We'll be right back.